Good day, welcome to this press conference. Start with our coach Marko Kanerva about the preparations of tomorrow's match. Hello everyone. Yeah, we arrived to Kiev last evening and now we have a preparation training here at the stadium. Whatever about the preparations, so we have analyzed the game against Bosnia and Herzegovina. And now we focus on tonight's game, tomorrow's game, and we all know that it's going to be a tough game for us. And I think about the quality of the Ukraine team, we know that, we know their strengths. And, but we're going to do our best and see what's happening. Joel Pohjanpalo, from your point of view, what do you expect for tomorrow? Yeah. Hello to everyone as well on my side, and yeah, of course, Ukraine's a very talented, very aggressive, very technically qualified team, and obviously they're playing their first game here at home tomorrow against us, and obviously I think we all expecting that there's going to be a highly aggressive home team against us tomorrow, and we need to try to hit to their weaknesses on the pitch and stay compact and be patient and try to bring the best performance we can on the pitch. Okay, is there any questions in English? No? Alright, then we change the Finnish language. This is for HP, was broadcast at this first two. Okay? Jolle, missä Suomen on onnistuttava Ukrainaan vastaan, että pisteitä tulisi? Joo, totta kai meidän täytyy puolustaa erittäin hyvin ja tiiviisti ja tavallaan ei tavallaan pelata itseämme ulos tyhmästä, että kuten sanoin, niin Ukraina on erittäin teknisesti vahva ja erittäin aggressiivinen joukko, joka haluaa päässä ylhäältä ja haluaa olla pallossa paljon kiinni ja tavallaan pallon menetyksessä meillä on varmasti erittäin paljon hyviä saumia, että sellainen tilat löytyy myös Ukrainan kokoonpanosta ja tavallaan niihin meidän täytyy iskeä tehdä. Entä sitä ottelun tärkeys, jos ajatellaan sitä selkeää tavoitetta, mitä joukkueella on, niin pääsyy kahden sakkiin tässä lopussa. Miten tärkeäksi tämän rampaat? Totta kai oikeastaan jokainen näistä kahdesta ottelusta on erittäin tärkeää ja tavallaan jokaista ottelua lähdetään voittamaan. Ja totta kai jos peli menee pitkälle 0-0 tai tasatulotteeseen, niin totta kai ei meitä tyhmiä olla ja yltiöpäistä pitää tehdä sitä voittamalle. Ja totta kai peli lähdetään ottelua voittamaan ja se on lähtökohta. Kiitoksia. No niin, Rive, mitkä fiilikset? Huomenna tosi kova vastus jälleen edessä. Joo, tässä on matkan varrella sattunut kaiken näköistä ja valitettavasti tosiaan tietysti varmaan heltoja tähän joukkueen ja Rasmus Karhunen aiemmin, mutta meillä on kuitenkin 23 tervettä pelaajaa lisäämistä täyteen ja sieltä löytyy vaihtoehtoja kokoonpanoja reagoida tarvittaessa. Et se on nyt ihan selvää, että tämä on meille haastava peli. Saadaan lähtökohtiin näin karsintoon. Ranska varmaan meidän papereissa tuli se ykkössuosikki ja Ukraina ihan rankingin mukaan se kakkonen. Jotta me päästään sitten kahvalla lopputunnuspaikasta, niin täältäkin kotiviemiseksi olisi saatu jotain pisteiden muodossa. Ja kun Jolle tuossa totesi, niin kaikki peleihin lähdetään samasta asetelmasta, että tavoitellaan sitä voittoa. Mä sen toteutumisessa me kerrottiin asioita erittäin hyvin ja joukkueena. Varmaankaan nyt yhtään avauskokoonpanoa kerro, mutta onko tulossa muutoksia, voisi ne ottaa? Kyllä siihen tulee, sanotaan niin. Mitäs Joel, mitä olette katsonut tietysti sitä Ranskan peliä, niin mitkä siellä on niin erityisesti ne kohdat, missä Ukraina kanssa pitää olla paljon? Joo, Ukraina kuten sanoin, on yleensä erittäin pallovarma joukko, joka yrittää lyhyt syöttöpeleillä päästä läpi ja yleensä sanotaan, että pallon
Celticsista he ei ehkä ole heidän iso vahvuutensa, että he menettävät pallon, niin tavallaan ei ehkä niin kuvitallisesti loppujen lopuksi kaikki tuu takaisin muotoon. Se on myös aika usein monen muunkin joukkojen heikkous ja se on se, mihin varmasti meidän täytyy iskeä. Ja totta kai erikoistilanteet on yleensä aina maattelussa ja tämmöisessä ottelussa, niin on erittäin tärkeä niin hyökkäys kuin puolustussuunta. Hyvä. Sitten vaan harjoituksiin. Yes. Thank you. Kiitos. Kiitos.